psykopatian historiaa Suomessa. Lavalle tulevat Katariina Parhi, Kari Häkkinen ja Camilla Gabrielsson. Tervetuloa. Paljon psykopatiasta kiinnostuneita ihmisiä paikan päällä. Tervetuloa tosiaan haastatteluun, jonka parrasvaloissa on kirjailijat Katariina Parhi ja Kari Häkkinen. Katariinalta on julkaistu uutuuskirja Sopeutumattomat, psykopatian historia Suomessa, ja Karilta Hannu Lauerma, psykiatrin päällä vasta elämäkerta. Mä oon puolestani Camilla Gabrielsson ja mä edustan Intokulttuurisen markkinoita. Tervetuloa Katariina ja Kari. Kiitos. Kiitos. Lähdetään pikimmittä puheitta itse asiaan. Täällä yleisössä on varmasti väkeä, joille teidän kirjat on vähän uusia kirjatuttavuuksia. Miten te kuvailisitte teidän kirjaa täällä yleisölle, paikan täällä oleville ihmisille? Itse olen taustaltani historian tutkija ja perehtynyt tutkimuksessa kaikkiaan yli 2000 potilaskertomukseen. Ja niinpä sitten oma teos käsitteleekin pitkän matkan psykopatian historiaa, joka ei ole ihan sama kuin muunpäivän historia, vaikka yhteydenpäivä onkin. Ja mulla on siinä 4 teemaa, eli käsittelen ylipäätään psykiatrian kehittymistä Suomessa ja psykopatian diagnoosin leviämistä yhteiskuntaan ja yhteiskunnan palvelukseen armeijassa. Ja sitten siirryn käsittelemään sosiaalisia ongelmia ja lopulta käsittelen vankilaa. Eli psykopatia-diagnoosin tarinan semmoisesta tutkimuskäytöstä yhteiskunnan pohjalle, jos näin voisi olla. Ja sitten Kari, mitä sun kirja käsittelee? Joo, hyvä iltapäivä. Kiva nähdä kerrankin enemmän kuin 4 ihmistä täällä esittelytilanteen. Olen ammatiltani sairaanhoitaja ja toiminut tuolla leikkaussalissa viimeiset 15 vuotta, mutta olen psykiatrian jättänyt vahvasti jalanjälkeni. Kirjoittanut 4 rikosromania. Tämä oli jollain tavalla niin kuin tehty mulle kun kustantamosta otettiin yhteyttä, että olisi kiinnostunut kirjoittamaan Hannula Ormasta kirjan, en epäröinyt hetkeäkään. Kirjassa käsitellään Hannun lapsuutta tietenkin ja harrastuksia. Hän on pitänyt noin 40 luentoa vuodessa ja en ihmettele, miksi kaikki luentosalit on täyttyä viimeistä penkkiriviä myöten. Olisi kiva ollut, jos Hanno olisi päässyt tänään tänne tilaisuuteen. Kiireinen mies kun on, niin lähetti terveisiä ja sanoi, että hänen terveisiä saa lukia sitten tuosta kirjasta. Hannun opiskeluajat tulee tässä hyvin humoristisesti tässä kirjassa esille, kun hän oli Bratislavassa ja Kreikassa, Atenassa kuukauden vaihdossa siellä. Tuossa on lukijapalautteita ollut, että sitä olisi tässä kirjassa voinut lukia vaikka 20 sivua, mutta kun he yksien kansien väliin voi kauheasti tavaraa laittaa, ei ollut tarjous tehdä siitä sinulle etelkiläisen maksuista, niin siinä nämä asiat, mitä Hannu luennoilla ylipäätään kertoo, niin on näihin reilun 200 sivuun ympätty. Hannu persoonana on aina tällainen professorimies ja monessa mukana, istuu ministeriössä ja THL:n tutkimusprofessori, niin hänestä löytyy ihan uusi luonteenpiirre. Hän on pilkä silmässä ja hänen luennoilla ihmiset nauraa siellä. Et se ei ole pelkkää raskasta psykiatriaa, mitä sieltä tulee. Et oli todella mielenkiintoinen hänen tutustua ja tutustuttaa lukijoita tuon kirjan välitykseen. Kyllä näin on. Lähdetään liikkeelle psykopatian määrittelyn kirjavasta historiasta, jos näin Katariina voi sanoa. Sun kirjassa huomaa aika nopeasti, että psykopatialla on selitetty paikka ja mitä.
historian saatossa haluttomuutta taistella armeijassa, tietytyyppistä aatteellisuutta, perheriidat, homoseksuaalisuus, transihmiset, päänsä lyöneet ihmiset on voinut saada psykopatiadiagnoosi. Millaiseksi ihmiseksi psykopaatti on historian saatossa määritelty? Mitä ominaisuuksia hänellä on ollut? Hyvin keskeistä psykopatian diagnoosin määrittelyssä on ollut se, että on yhteiskunnassa eri aikoina ja eri paikoissa ollut aina jokin käsitys normaalista. Ja sellaiset ihmiset, jotka on haastanut normaalia, niin on sitten kutitelleet sitä epänormaalia ja normaalia rajaa. Ja mikäli joku on sitten katsottu niin ärsyttäväksi tai yhteiskunnalle haitalliseksi tai jopa vaaralliseksi, niin siihen on sitten ja sillä tavalla sitten on saattanut päätyä psykiatrisia arviointia. Nämä muut tapaukset on kaikki siis sairaalassa psykiatrisesti arvioituja, eli tämä on tällainen ihan puhtaasti lääketieteellisessä kontekstissa kuitenkin kysyttävä. Että lisäksi ihan psykopaatti on niin ennen kuin nykyään niin on haukkaasti. Kyllä. Entä Kari, jos tuodaan sun kautta vähän ja Lauran kautta erityisesti vähän nykypäiväisempään näkökulmaan tähän, niin millaiseksi ihmiseksi Hannu Laurava näkee psykopaatin tai ihmisen, jolla on psykopaattisia piirteitä? Hän näkee tällaisesti hyvinkin sivistyneesti käyttäytyneeksi ja sellaiseksi henkilöksi, että on hyvin vaikea hänestä kadulla liikkuessa tunnistaa näitä piirteitä. Hän psykopaattihan on tunneköyhä. Hän voi tappaa neljä lapsen isän tuntematta mitään tuskaa siitä. On autonomisessa hermostossa sellainen erilainen mekanismi tähän herkkyyteen. Hän menisi jossain liukassa tilanteessa, jos hän näkee jotain kammottavaa tai tekee, niin me normaalisti autonomisen hermoston toiminta menee niin, että kun joku uhkaava tilanne on, niin pulssi nousee, kädet rikoilee ynnä muuta tällaista fysiologiaan liittyvää hoidetta, niin psykopaatilta puuttuu kokonaan tämä. He voivat tosiaan menestyä vaikka yritysjohtajina tai yrityssaneerajina ja jopa lääkäreinä, pappeina, sairaanhoitajina. Psykopaatin yksi tunnusmerkki on sitten se, että väsähtävät esimerkiksi puurtavilla luennoilla, että kannattaisi varmaan tarkkailla vähän siinä sivussa kenellä rupeaa silmät puolelle painumaan, niitä pahimpia ilmenemismuotoja on esiintynyt kyseisten herrojen Josef Stalin, Andrei Breivik ja Adolf Hitler. Heillä kaikilla oli tämä määrittelemätön diagnoosi, tai siis ei ole diagnoosi, vaan määrittelemätön persoonallisuushäiriö, jota psykopatiaksi kutsutaan. Heillä kaikilla oli vielä yhteinen tekijä, traaginen lapsuus, mikä on hyvinkin olennaista tässä psykopatiassa. Tai yleensä tämmöisen asosiaalisen persoonan käyttäytymisessä. Kyllä. Tosiaan psykopatiahan korjatkaa asiantuntijat, jos mä olen väärässä. Eihän ole enää tautiluokituksessa, vaan sitten jatkaa sitten nämä persoonallisuushäiriödiagnoosit. Mutta Katariina, milloin ensimmäinen psykopatiadiagnoosi on Suomessa annettu ja entäs viimeinen? Ensimmäiset sijoittuu 1900-luvun alkuun ja viimeiset vuoden 60-luvun. Suomessa on ollut aika tarkkaankin kuitenkin määritelty tämä diagnoosin käyttö ja siitä on vastannut lääkintöhallitus. Ja merkityssisällöt on toki muuttunut. Siinä missä silloin 1900-luvun alussa mielentilatutkimuksissa saattoi olla huomattavakin määrä vaikkapa maailmanparantajia. Eli he niin innokkaasti halusivat muuttaa maailmaa, että tulivat siitä sortuneeksi jonkinlaisen rikoksen. Niin tällaisia löytyy menneisyyden psykopatiasta runsain määrinkin. Ja sitten taas, kun me puhutaan tästä niin kuin nykypäivän psykopatiasta hyvin eri kielillä, niin
menneisyydessä psykopatia on saattanut tarkoittaa myös herkkyyttä. Eli se on tarkoittanut esimerkiksi niin kuin, tai hyvinkin keskeisesti tunteiden ja viettien ja tahtoelämän poikkeavuuksia. Ja poikkeavat tunteet on saattanut siis tarkoittaa vaikka herkkyyttä tai ajattelevaisuutta, mutta myös sitten sitä sen tyyppistä tunnekyvyyttä, mistä sitten nykyään puhutaan enemmän. Kyllä. Pystytkö sä, Kaari, avaamaan vähän, mitä tämä Katariina, sä kirjoitkin hyvin sun kirjassa, että vaikka psykopatiadiagnoosi häviskin, niin tämä tarkoittaa, että samantyyppiset potilasryhmät ja muut samanlaiset diagnoosit olisi hävinnyt, vaan että nämä persoonallisuushäiriödiagnoosit jatkaa tätä psykopatian perintöä omalla tavallaan. Mitäs nämä on? Miten sä määrittelisit, Kaari, persoonallisuushäiriöt? Jos mä määrittelen Annon ajatuksella, niin hän on sitä mieltä, että tämä persoonallisuushäiriö, mitä tänä päivänä paljon esiintyy, on kuuluu samaan kategoriaan narsismin ja psykopatian kanssa. Jollain tavalla ne kytkeytyy yhteen, että persoonallisuushäiriöinen ihminen saattaa manipuloida sillä omalla käytöksellään ympärillään olevia ja siinä on narsismisia piirteitä, että pahimmillaan tämä persoonallisuushäiriö sitten voi esiintyä psykopatiaan. Ja yleensä tämä asosiaalisen persoonallisuushäiriön aggressiivisen käyttäytymisen niin parhaat interventiot saadaan alle 10-vuotiaalle lapselle. Et sit jos on kaltoin kohtelua siellä, on lasista lapsuutta ja muuta päihteiden käyttöä perheessä ja lapsen kasvatus ja ajan onnimolle ja häntä ohjata sitten oikeaan tunteita ei voi näyttää kotona, ne näyttää kadulla tai koulussa, niin silloin tuossa murrosiässä ne tunteet on jo niin sementoituneet, että silloin aletaan olla jo myöhässä. Tämä ei varmaan tule kellekään yllätyksenä, että psykopatiaa on tutkittu varsin epäeettisin keinoin nykyvalosta katsottuna. Katariina, sun kirjassa puhutaan esimerkiksi eräästä alkoholikokeesta, kun käytettiin 1900-luvun alkupuolella psykopatiaa tutkittaessa. Mikä ihme tämä on? Mitä se kertoo sen ajan yhteiskunnasta sun mielestä? No, mun mielestä on hirveän helppo nykypäivästä käsin katsoa, että jokin on ollut eettistä ja jokin epäeettistä, mutta se on, kaikista tulee niin kuin huomattavan paljon monimutkaisempaa, kun yrittää sukeltaa siihen tuon ajan aikakauden tutkimusmetodeihin ja ympäröivään yhteiskuntaan. Kysyt niistä alkoholikokeista, niin niissähän siis juotettiin konjakkia ja sitten katsottiin, minkälaisia reaktioita ihmisillä sitten tulee. Ja se liittyy olennaisesti siihen, että tuohon aikaan, niin tietollakin aikaa oli paljon sellaisia rikoksia, jos alkoholi näytteli keskeistä osaa, että rellistettiin pirun kanssa ja sitten tapahtui kauheuksia ja sitten mietittiin, että mitä ihmettä ja voi kauhistus. Ja sitten yritettiin selvitellä, että mikä sen alkoholin osuus oli siinä rikoksessa, että oliko se muuttanut henkilön persoonallisuutta vai ei. Mä luulen, että Hannu Laura ei varmaan käytä työssään tällaisia alkoholikokeita enää. Miten Hannu tutkisi tällaisia tapauksia? Ei käytä, hänellä on ihan muut tutkimusmetodit siellä. Jotka, vähän, mitä sä sanoit, tähän alkoholiin ja aggressioon, niin ne kulkee niin käsi kädessä, että kun tuolla kaveriporukassa saunaillassa otetaan miestä väkevämpää siellä ja lyödään jossain vaiheessa iltaa tilinauhat pöytään ja aletaan vääntää kättä siellä ja aina tämä hävinnön osapuoli hermostuu siitä ja kuinka ollakaan lähellä olevien kavereiden kasvot rupeaa imemään hänen nyrkkiä. Eikä hän hillitse itseään ja näihin aggressiivisuuden mekanismeihin mennäksemme, niin yksi syy juovuksissa näyttää aggressiivisuutta on hypoglykemia eli alhainen verensokeri. Kun ei muisteta syödä siinä, se humalahakuisuus on menee sen mun energian saannin ohi, niin jossain vaiheessa iltaa sitten
Make tappaa Maken ja seuraavana aamuna ihmettelee, että mitäs tässä tälleen kävi. Että pitkälti on syy siinä verensokerin alaisuudessa. Sitten moni tai tunnin ajatelleeksi, mutta hurja monessa tuon tuomitussa teossa on alaisuus verensokerin. Kyllä, eli nyt kun ihmiset täällä menee tuota ruokaa viidennestä puolelle, niin muistakaa ottakaa paraa leipää siinä, niin verukkivalotilastotkin näyttää vähän paremmin. Kannattaisi tuohon Koskenkorvapuron viimata Hanna Partasen kalakukko siihen, ennen kuin alkaa rukamaan, että jossain vaiheessa voisi olla pelastus monelle pahalle teolle. Kyllä se näin näyttää tutkimusten valossa olevan. Hypätään hetkeksi psykopaattisen ihmisen saappaisiin. Minkälainen Kari tunnemaailma psykopaattisella ihmisellä on? Sitten mediassahan näkyy aika paljon sellaisia kuvastoja, että psykopaatti on esimerkiksi täysin tunne ja kylmä tai kykenevän empatiaan. Miten Hannulla olevan näkyy? Tässä tuli jo edellä vastattuukin aika pitkälti tähän kysymykseen, mutta se tunneköyhyys on ihan oleellinen siellä, mistä olikin jo puhetta. Mä mietin sitten psykopaatin, tätä persoonallisuutta ylipäätään, että kuka tahansa saattaa olla jo keskuudessamme, niin kuin oli puhetta, mutta että missä ja millä tavalla se sitten ilmenee kellekin. Et psykopaatti poikkeaa siitä tällaisia traagisia tekoja, kun tapahtuu, niin joku skitsofreenia potilas kuulee ääniä ja harhaisuuttaan osoittaa niin, että kaikki tapahtuu tässä ja nyt. Mutta niin kuin tällaiset Breivikin tapaiset tyyliset persoonat, niin he suunnittelevat elektiivisesti pitkään tätä tekoaan ja sitten jälki on tuhoisaa. Mites Katariina sitten, miten psykopaattisen ihmisen tunnemaailma nähtiin 1900-luvun alusta, jos vaikka lähdetään sieltä liikkeelle? No mähän viittasinkin siihen, että ennen psykopatiaan sisältyi kaiken kaikkiaan poikkeavaksi mietitty tunne elämää, eli se ei ollut pelkästään tätä nykypsykopatin kantaista tunteiden kyvyyttä. Mutta ehkä suurena erona, mitä mä näkisin nykykeskustelun ja menneisyyden välillä, on se, että menneisyydessä ei samalla tavalla korostunut niin arkipuheessa kuin muutenkaan täällä populaaritieteessä tai tieteessäkin, niin tämä tunnekylmyys, että ihan yhtä lailla tunteiden ailahtelevaisuus ja herkkuus sitten tapetilla. Ja useasti heitelläänkin ihan päässään jotain tekee, mistä itse pidän ja on vähän outo, niin heitetään heti, että niin se taitaa olla ihan psykopaatti. Sitä diagnoosointia tehdään sitten jopa ihan vaikka mitään syytäkään siihen. Mä näkisin, että se kiehtoo nykyihmistä. Eli aivan erityisesti se kylmyys. En tiedä, liittyykö se jotain sellaista jonkinlaista fantasiaakin siitä, että millaista olisi olla, kun ei tunte vaivaisi jokapäiväisessä elämässä, niin ei hävettäisi eikä kaduttaisi. Pystyisi tekemään mitä vaan. Kyllä sen sellainen ihminen pitäisi vetää unen sitten narkoottisesti, ettei mitään tuntisi. Psykopatia ylipäätään mielisairauksien aiheuttaja ja syy kaiken taustalla tuntuu olevan ikuisuuskysymys psykiatrian puolella. Kari, mikä on Hannu Laurava näkemys siitä, mikä aiheuttaa ihmisessä mielenterveysongelmia? Onko syynä geenit, ympäristö? Mikä se on? Mikä tämän kaiken aiheuttaa? Geneettisyys on siinäkin ihan sama perustavanlaatua oleva tekijä. Ja sitten ihmisten eri elämäntilanteet, joku kriisi saattaa laukaista semmoisen piilevän mielenterveyshäiriön. Ja tänä päivänä on
tässä huomioidossa pyöriässä, niin ei ole mikään ihme, jos ihminen sairastuu mieleltään. Meillä kaikillahan on valmiudet siihen, mutta me niin sanotut terveet ihmiset hallitaan vielä, pystytään sosiaaliset kanssakäyntiin lähimmäisten kanssa, pystytään tekemään töitä. Ja valitettavasti on todettava näin, että tietyt, en nyt mainitse tässä mitä työpaikkoja, mutta että on tällaisella julmalla käyttäytymisellä saatettu työkavereita ennenaikaiselle eläkkeelle ja syynä on olleet mielenterveysoireet. Sekä ei ole niin kuin ihmeteltävää tänä päivänä. Pystyt sä Katariina tarjoamaan tästä vähän historiallista näkökulmaa? Onko psykopatia nähty psykiatrian historiassa pysyvänä asiana vai voiko siitä esimerkiksi parantua? Voiko se muuttua vai onko se sitten ollut sellainen leima ansassa ikään? Kyllä se on ollut. Siinä on liittynyt hyvin olennaisesti sellainen käsitys, että ihminen syntyy tietynlaiseksi. Että silloin 1900-luvun alkupuolella puhuttiin degeneraatiosta eli rappeutumisesta ja psykopatia liitti keskushermosta rappeutumiseen. Ja sitten myöhemmin puhuttiin konstituutiosta, joka myös viittaa ihmisen rakenteeseen. Eli ihminen syntyy tietynlaiseksi ja sellaisena pysyy. Tämä oli taustalla vaikuttava ajatus psykiatrisessa tulkinnossa hyvin vahvasti ainakin toiseen maailmansotaan saakka. Ja sen jälkeenkin ja onhan se tehnyt sitten minkin tietynlaisen comebackin. Mutta jos mä nyt sitten kuitenkin tarkentaisin, että kun kysyt mielen sairauksista, niin tämä mun kirjahan käsittelee ennen kaikkea siinä mielessä jokaista meistä, että kun kaikki nämä tapaukset on jollain lailla liittynyt terveyden ja sairauden välimaastoon, rajatilaan, eli nämä ei käsittele sellaista niin kuin selkeästi sairastunutta ihmistä, vaan juurikin sitä yhteiskunnan ja yksilön välistä keskustelua ja selkkausta siitä, että mikä on hyväksyttävä ja mikä ei. No, hyvin sanottu. Hypätään, meillä on vielä 5 minuuttia aikaa keskustella tästä aiheesta. Hypätään hetkeksi, Kari, sun kirjassa aika herkulliseen teemaan, pahuuden teemaan. Mitä mieltä Hannu Lauerma on? Onko ihminen pohjimmiltaan hyvä vai paha? Hän on sitä mieltä, että meissä kaikissa ihmisissä on sekä hyvyyttä että pahuutta. Et joku tietty, siis evoluutiossa on varusteltu niin, että me ollaan hyvän pyrkiväisiä, auttavaisia, sosiaalisia, rakastavia. Mut joku tietty elämäntilanne sitten kääntääkin kupit nurin, että alkaa se pahuus sieltä. Ja tässä on tullut mainittukin näitä asosiaalisia persoonallisuushäiriöitä ynnä muuta. Ja siellä taustalla on korot lapsuuden ajat. Jos mä tähän oman henkilökohtaisen heiton saan heittää, niin mä oon sitä mieltä, että tänä päivänä psykiatrisissa sairaaloissa ja vankiloissa niin ovet kävisi niin auki ja sieltä poistuisi paljon väkeä, näitä henkilöitä olisi rakastettu tarpeeksi ujaan. Sitä he huoltavat ja itse varmaan on herkkyys sellaisilla ihmisillä, jotka on kaltaan korvaksi tulleet elämässä, niin pyrkiä sitten tämmöiseen pahuuteen näyttää niitä tunteita sitten tosiaan, kun ne on siellä pinnan alla ja kyteen väärällä tavalla, että tässä lyhykäisyydessään. Entäs Katariina, onko suomalaiset psykiatrit hoitaessaan tai tutkiessaan psykopaatteja pohtinut pahuuden teemaa? No kyllä ovat, ja vaikea sanoa siitä mitään yleistävää, mutta kyllä tietysti ajatus siitä, että joku on pysyvä, niin vaikuttaa myöskin laajempaan kokonaiskäsitykseen siinä, että muuttuuko joku ihminen. Mutta ei se käytännössä ole näin yksi yhteen ollut, että muuttuuko kukaan. Ja yhtä lailla niin kuin ennenkin on oltu hämmennyksissään sen suuren arvotuksen edessä, että missä määrin ympäristö vaikuttaa ihmisen kehitykseen ja
missä määrin kaltoinkohtelu ja sitten taas mikä on geenien osuus tai konstituution osuus tai rappeutuneen keskushermoston osuus. Ei sitä ole ratkaistu lopullisesti missään nimessä, eikä silloin niin kuin ennenkään kuvitettu, että tässä olisi olemassa jotain varmaa vastausta. Se on ollut arvoitus. Kyllä, hyvin sanottu. Tässä lopuksi mä haastaisin teidät kertomaan Katarina yksi hyvä syy tarttua siihen täällä yleisössä ja sama sitten Katarinalta, että miksi meidän pitäisi tarttua Karin kirjaan Laulun Hannusta. Kari, voittaa. Kiitos. Yksi syy istuu tässä, että mä oon kiinnostunut näistä asioista ylipäätään ja kun tätä kirjaa itse rupesin kirjoittamaan, niin oli aikamoinen. Älkää käsittäkö väärin, että yliarvioisin itse omia kykyjäni, mutta jonkunlainen rima oli sitten, että kenestä tällaista tietokirjaa rupeen henkilökuvaa sitten tekemään. Ja Hannu Lauerma oli sitten se henkilö, ja tässä istutaan nyt, ja sun kirjassa käsitellään hyvin samoja asioita, että samassa venessä ollaan, että kyllä suosittelen lämpimästi tätä sun kirjaa. Tässä Katariina, miksi Hannu Lauerma elämäkerta? No, olethan sä lukenut. mä oon selaillut sitä kirjastossa, että mä en ole vielä sitä lukenut, mutta sen mä voisin sanoa. Ja toki, tai siis tunnenkin kyllä Hannua, mutta asema, tai siinä asemassa, missä hän on, kun joutuu ja saa perehtyä ihmismielien syvyyksiin, niin se varsinkin vuosikymmenien ajan taustalla pitkä kokemus niin jalostaa kyllä, tai antaa sellaisen ikkunan ihmisyyteen, mitä ei ihan jokaisella ole. Että se myöskin, mä uskoisin, että hänellekin niin kuin hälventää sitä pahuuden rajaa ja sen selkeän niin kuin hyvän ja pahan rajaa, kuka on hyvä ja kuka on paha. Ja no, hän on mulle sanonut joskus, että hyvä ihmisyyden määritelmä voisi olla sellainen, ettei tavallista raiskaa. Niin, sellaista näkökulmaa ei ole jokaisella. Hyvin sanottu. Näitä kirjojahan on saatavilla tuosta lavan viereltä ja Siltalan osastolta saattaa Katarinan kirjaa ja sitten Innon osastolta 680 ja 750 löytää näitä Hannu Lauerman elämäkerta. Kiitos Katarina ja Kari tästä haastattelusta. Kiitos. Kaikki.